Tervehdys kaikille katsojille. Tänään tehdään Squad Builder. Noniin. Siellä Courtois maaliin. Totta kai. Sitten Vertonghen siihen pakiksi. Toinen pakki on tämä Karkei. Ja sitten RB:nä toimii Koleman ja LB:nä Glitchy. Niin sitten mennään näihin hyviin pelaajiin. Tänne tulee Lampard. No, Lampard ei ole mikään hyvä. Mutta sitten nytten siirrytään hyviin pelaajiin. Tämä Yaya Toure. Rooney. Eli tämä on PPL Squad Builder. Sitten Oscar. Oscarkin on ihan hyvä. Ja sitten kuka? Tänne tulee Diego Costa. Ja tänne tulee Falcao. Elikkäs tässä oli se PPL Squad Builder. Näitä tulee varmaan lisää. Moikka! Muistatte laittaa kanavani ja moro!